Joo. Kyllä näin on. Mäisselle pitää olla. Täältä se vaan hönkii. Jumalauta, tuli meinaa tämmösiäkin sitten. Kaatuulee siitä vittu. Faksi ei mikään tavallinen talonmiesfaksi, vaan vittu faksi. Siellä on noita pari kappaletta näitä. Kopiossa kuluu aina näitä, niin kun näin vähän aikaa pärjäilee. Ja että minkälainen se faksi on. Sehän on tämmönen Proter. Edelleenkin. Täällä on tää. Yks Proter, joo ja. Tämmönen Proter. Panna sinne vaikka tämmönen. Ei vittu, hei, nyt tarvii olla penkki. Eihän mä näe mitä mä vittu teen. On muuta paikkaa keksinyt. Joo. Tuttu vähän. Sitä väliä mitä on. Kopiokoneesta otin. Ei jumalauta sovi. Ilmoittelee vika-ilmoituksia aina. Virta katkesi. Vähän on väärä vuosilukukin, saatana. On se vaan minkälaista se tekstiä se tekee. Joku tohon. Mitä? Virkkuu joku luku. Jaa, sielläkin joku kytki. Kopiomäärä, no en mä tiedä, yksi. Valitse. Jumalauta. Menee ihan läpi asti, saatana. Pätkii. En tiedä mihin tämmönenkin perustuu, mutta tota ainakin rupee helvetin mulle rutina käymään. Menee tuolta paperi. Mistä freesti tulee? Tuoltahan se tulikin joo. Ho! Mä en lukee. Jumalauta, sieltä tulee. Kopio. Sieltä se sujahti. Mä otan tekstiä. Vittu eikä missään mitään jälkeä oo. Arto, täällä on tää, mut se on tuolla toisella puolella. Noin. Soitetaan jollekin. Joo. Ei vittu, ai vittu. Polvi. Hassi sen kuoletta tulee radiosta. Vittu, jees. Jatketaan säätöjä. Kattoo tuleeko tosta yhtään mitään. Kiitos muuten, helvetin hyvä levy. Onko tuo ranskalaista musiikkia? Joo.
Kyllä näin on. Ja. Yamaha miehelle terveisiä. Morjes.